Korpi Forest tässä, tervehdys. Hei, me ollaan metsässä ja pöllin päällä. Eli sinänsä tuttua, mutta paikka vähän muu. Eli me ollaan Palo Altossa ja eritoten missä? Foothills puistossa. Joo. Tää on tämmönen, oliko tää kansallispuisto tai? Tai tämmönen luonnonpuisto. Luonnonpuisto, joo. Oikein mukaan. Kansallispuisto, joo. Voi olla, joo. Vähän tota erilaista metsää kuin Suomessa, mutta tälleen niin kuin puolentoista tunnin reippailun jälkeen voi sanoa, että palauttaa ja hyvin. Mutta miksi me nyt ollaan sitten täällä näin, niin liittyy siihen aikaisempaan asiaan tai niin kuin meidän postauksia näihin. Että eli me osallistuttiin TTA Akademiin, Transformative Technology Academy, ja sieltä sitten muutamia ylläreiden, enemmän tai vähemmän ylläreiden kautta päädyttiin Transformative Technology Conferenceiin ja sinne sitten niinku pitsaamaan. Ja tota, avaappa muutama sanoa tästä TTC-konferenssista, että mikä se on. Joo, eli tämä Transformative Technology -porukka niin tota, on niinku tämmöinen yhteisö, joka tota, järjestää erilaisia juttuja sen ja pitää yllä tämmöistä yhteisöä siis sen tiimoilta, jos tämmöisen transformative teknologia teeman tiimoilta, ja se tarkoittaa puolestaan sitä, että pyritään hyödyntämään tätä uutta teknologiaa niin kuin ihmisen hyvinvoinnin ja tämmöisen niin kuin hyvinvoinnin ja hyvä olo ja yhteisöllisyyden ja kaiken tämmöisen positiivisen kehittämiseksi. Eli on perustanut täällä Jenkeissä tämmöisen porukan tavallaan niin kuin vastavetona sille, että niin kuin tiedetään, niin ne nykyinen teknologia tämmöisen kuluttajan näkökulmasta on hyvin niin kuin koukuttavaa, ja tavallaan siinä on paljon semmoista niin kuin yksilön kannalta negatiivista ja muuta, niin nyt sitten tämä jengi, jotka tämän pystyy, ajattelivat, että okei, että me voidaan käyttää nimenomaan, tai paljon on jo ihmisiä, jotka haluaa käyttää tätä luoda uusia mahdollisuuksia, että teknologia edistää meidän hyvinvointia laaja-alaisesti. Kuten niin, myös Korpi Forest. Niin, ja sen takia me sitten tänne ylipäänsä haettiin mun tuttu niin kuin Eppi Nieminen, jonka tapasin Founder-instituutin tiimoilta Helsingissä muutama vuosi sitten, niin osallistui tähän ja sitä kautta kuulin tästä meiningistä ja päätettiin lähteä mukaan sitten. Ja nyt tänne konfa, niin on vuosittainen niiden pääjuttu on tämä niiden konfa, jossa sitten on kaksi päivää erilaista sessioa niin kuin tämmöisessä niin kuin teknologia startup -konferenssin tapaan, ja se on täällä Palo Altossa. Ja niin, siellä on paljon luentoja ja workshoppeja ja sitten siellä on startuppeja aiheeseen liittyen niin kuin Slushin tyyliin muun muassa. No, me nähdään, ettekin näitä niitä, mitä ne on. Joo. Muun muassa Framerin kilpailija Zen Booth. Zen Boothit oli siellä, joo. Mut joo, ja tota niin, ja tossa niin kuin Eepi sanoit, niin tota Eepille isot kiitokset, että tavallaan niin kuin hänen ansiostaan niin kuin jostain näkökulmasta. Kyllä. Ollaan täällä. Joo. Täällä nyt ja just oli semmoinen mahdollisuus, että tavallaan meidät valittiin tästä kurssilta pitsaamaan tänne näin kahden muun startupin lisäksi, niin ajattelin, että hitto vie, että pakko tänne lähteä, kun kerran sauma tulee. Ja kun ollaan muutenkin käydään business appia ja näin, niin tää on niin kuin hyvää treeniä sille varsinaiselle tapahtumalle, eli business appin demodeille kuitenkin kaikkien startup-ekosysteemissä, eli Turussa. Joo. Ja jos ei ole tuossa todettu niin aikaisemmin, niin kyllähän tämä tuli aika puskista, mutta hyvin kiitollisena otettu vastaan. Ja se on vähän sitä, niin kuin mitä mä tuossa yhdessä postauksessa puhuin siinä, mitä Mikko on puhunut siitä, että ei jäädä tulee makaamaan, ja kun mahdollisuuksia tulee, niin hei, kokeillaan. Kokeillaan niitä, että ei voi syntyä mitään, jos ei lähde kokeilemaan. Ja se, mitä niistä tulee joka tapauksessa, on jonkin asteesta oppia. Kyllä. No. Nyt on jo opittu se, että täällä näissä amerikkalaisissa puistoissa on hyvät varustelut, että kun tultiin pyöräiltiin mäkeä tunti ylös, niin huomattiin, että onneksi täällä on sitten juomapisteet tuossa portilla, että saatiin sekin hoidettu.
Kyllä. Transtechistä ei varmaan, niin kuin, tai sitten Konfasta ei varmaan mitään ihmeempiä tähän näin. Me tehdään postaus sieltäkin. Tehdään postaus sieltä. Stay tuned. Ja tota, ylläri, ylläri. Kiitos sulle. Kiitos Transtechille. Ja kiitos Palo Alton metsille. Korpforest kiittää. Hey, hey.